Eli siirrytään kaasuverkkoihin, koska niistä vähän puhutaan nyt vähän vähemmän, mutta toinen on sitten se, että niistä täytyy myöskin muistaa, että niissä on yllättävän suuri kapasiteetti. Ja siitä meillä on tulossa kertomaan Kristo Kaskrit Finlandista. Nyt Kristo, areena on sinun, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä vielä asettelen täällä vähän ruutuja. Kiitos tosiaan kutsusta keskustelemaan energian varastoinnista. Mun kulma tähän on erityisesti sektori-integraation kulmaa niin kuin tällaisena epäsuorana energiavarastona, ja sen takia tämä Lähienergialiiton tilaisuus on erityisen tärkeä, koska ainakin tähän asti nimenomaan paikalliset energiayhteisöt, paikalliset ratkaisut on ollut niitä, jotka on ajaneet eteenpäin sitä tavallaan resurssien tehokasta käyttöä. Mä oon tosiaan Kristo Helin analyytikko Gasgridillä ja teen töitä sen hahmottamiseksi, mikä on kaasujen rooli Suomessa tulevaisuudessa. Erityisesti tähän esitykseen ehkä taustan, niin mä oon myös kirjoittanut päätöskirjan liittyen sähkö- ja lämpösektoreiden väliseen integraatioon, ja se varmasti sit näkyy myös tässä esityksessä, mikä on tietysti hyvä, koska Gasgridin visio, jota tässä kuvailen, ja strategia, niin tähtää siihen, että mahdollistetaan tämän kaasujen siirtoverkkoyhtiön roolissa niin yhteiskunnan hiilineutraalisuutta, että mitä ne kaasut sitten ovatkaan, mitä siirretään, niin että oltaisiin niin kuin tavallaan tässä yhteiskunnan muutoksessa mukana. Tietysti kun olemme siirtoverkkoyhtiö, niin meillä on rooli paitsi tässä nyt niin kuin ehkä, jos puhutaan vedystä, mistä kaikki varmaan on jotain kuullut jo tähän mennessä, niin on tällainen esille tuojan ja edistäjän rooli, mutta ensisijaisesti tietysti kun ollaan kaasun siirtoverkkoyhtiö, niin se on se siirto, mistä ollaan vastuussa ja hoidetaan siihen liittyviä toimia, irtoisen kauppapaikka, kaasujen alkuperätakuut ja tietysti turvallinen siirto ennen kaikkea, että kaikkien kaasujärjestelmien tai kaasun siirtojärjestelmien käyttö olisi turvallista ja varmaa. Tällaiselle yleisölle, joka täällä on kasassa, ja mä katselen osallistujalistaakin, joka on aika pitkä, on paljon eri alojen ammattilaisia, niin on vaikea ottaa sellaista esitystä, mikä antaisi kaikille jotain niin kuin sellaisenaan, niin mä oon tässä pyrkinyt vähän lyhyempään esitykseen kuin ehkä muut, ja toivon, että mietitte, että kysymyksiä nousee, niin esittäkää tässä chatissa tai puheenjohtajan kautta, niin käsitellään niitä asioita, mitkä on kiinnostavia teille. Mun mielestä erittäin tärkeää olisi se, että kaikki pystyisi hahmottamaan tässä niin kuin esityksen aikana sitä, että mikä on se oman yrityksen tai itsensä rooli siinä, että mikä olisi niin kuin minkälainen kaasuverkko voisi tukea teidän yrityksen hiilineutraalisuus- tai liiketoimintasuunnitelmia, ja voisiko ehkä esimerkiksi vedyllä olla siinä joku rooli. Mut mennäkseni siihen energian varastointia ja sitä ennen niin sektori-integraatiokulmaan, niin anna vähän historiallista tälle perspektiiviä tässä. Nimittäin Suomessahan käytännössä maakaasu ja hiili on aloittaneet sektori-integraation. Jos mietitään, että siirryttiin lauhdelaitoksista tällaisiin yhteistuotantolaitoksiin, jotka korvasivat sitten erillistä sähköntuotantoa, erillistä lämmöntuotantoa. Tässä tuloksena oli siis resurssien käytön tehostuminen, mikä on mun mielestä sellainen sektori-integraation niin kuin avain määrittävä tekijä, että täytyy olla tällainen kokonaistehokkuuden nousu. Ja sehän Suomessa on sitten johtanut tähän kaukolämmön yleistymiseen, mikä on puolestaan nyt erittäin hyvä asia, kun lämpösektori pystyy siirtymään tosi nopeasti hiilineutraaliin ratkaisuihin, kun ei tarvitse vaihtaa ratkaisuja niin kohdelta, vaan pystytään menemään tällaisilla keskitetyillä ratkaisuilla. Ja nyt sitten lämpöpumput
ja muut ovat vieneet tätä paljon eteenpäin siitä, mitä tämä sektori-integraatio oli tuolla 70-luvulla vaikkapa tai 90-luvulla. Mutta tässä jos katsoo tuota käyrää tuossa kalvolla, niin siinä nähdään siis kaasun ja maakaasun ja kivihiilen niin kulutuksen huiput, jotka ovat jo takana päin. Ja tällä ajalla siis se sektori-integraatio, mikä me on nähty, niin se on ollut nyt siis niiden sähkö ja lämmön välillä. Mutta jos ajattelee sitä muita kaasusektoreita tai sitä kaasun tuotantosektoria, niin ne eivät ole olleet sitä niin kuin sektorillisesti integroitunutta tavallaan sektoriryhmää, vaan ne ovat olleet vain arvoketjun osa, joka tuottaa kaasua ja sitten sitä käytetään muualla integroituneesti tai ei. Mutta nyt tämä yllätystekijä tuossa käyrässä, eli tuo punainen viiva tuulivoima, niin kuin se on lähtenyt nousuun tuossa 2015 jälkeen. Ja siitä seuraava sähkön hintanäkymän lasku ja sähköistymisen korostuminen, niin se on se linkki, joka voi viedä nyt myös tämän kaasun tuotantosektorin ja teollisuussektorin nyt tähän samaan niin kuin sektorillisesti integroituneeseen ryhmään. Mun näkemys on se, että kun siirrytään vetyyn ja synteettisiin kaasuihin, synteettiseen maakaasuun, synteettisiin mihin vaan polttoaineisiin ja raaka-aineisiin, niin siitä on tuloksena tällainen resurssihyöty niille kaikille. Ja se tarkoittaa sitä, että ne kaikki sektorit on sektori-integroituneita, kun ne hyötyvät toistensa joustavuudesta ja käyttävät resursseja yhteisesti. Eli sähkösektorilla hyödytään, kun tuulivoimaa pystytään käyttämään enemmän, kun on joustavaa kulutusta. Teollisuussektorilla voidaan ottaa hiilidioksidia talteen, kun vedyn tuotanto tai vedyn saatavuus mahdollistaa sen hyötykäytön joustavasti. Liikennesektorilla voidaan muuttaa polttoaine- ja tuotantojakaumia mahdollisesti tulevaisuudesta. Ja hukkalämmöllä voidaan korvata nykyisiä polttolämpölaitoksia. Eli on tällainen, syntyy tällainen verkko. Ja sitten jos miettii sitä, että minkälainen nyt on energiajärjestelmä näin kaasujen osalta, että niin kuin Euroopan ulkopuolelta tuodaan polttoaineita todella merkittäviä määriä ja sitten sitä käytetään joustavasti. Tai oikeastaan tuodaan tarpeen mukaan vaan ulkomailta. Niin nyt tulevaisuudessa 2050-2100 niin voidaan Euroopan sisällä tuottaa todella paljon energiaa ja sitten se, jos vaikka se alkaa se ehkä sähkönä, ehkä jonain muuna energiana, tulee ensimmäisen kerran tavallaan käytettäväksi se energia, niin se voi joustavasti siirtyä muille sektoreille, energiasektorilta, lämpö, sähkö, näin. No, olen varma, että kaikki osaa hahmottaa, että minkälainen tämä maailma niin kuin ylätasolla olisi. Tällähän on merkittäviä sitten tällaisia tehokkuushyötyjä. Jos sitten ihan alleviivaan sitä, että mitä tämä kaikki liittyy niin kuin energian varastointiin, niin jos ei puhuta vuodesta 2050 ja 2100, niin jos ajatellaan tilannetta, missä syntyy vetyverkko, niin noi aiemmin mainitut asiat tekee siitä vetyverkosta sellaisen yhteenliittävän tekijän, joka yhdistää eri teollisuuksia. Ja silloin voi syntyä likvidi, uusi energiamarkkina, joka voi niin kuin yksittäisen toimijan näkökulmasta toimia niin kuin energiavarasto. Kun mietitään, että jos nyt jollakulla on aurinkosähkötuotantoa katolla, niin hän voi käyttää joustavasti sähköverkkoa tukena ja tarvittaessa syöttää sitä sähköä takaisin verkkoon. Ja näin ikään kuin on se tällainen sähkövarasto, joka toimii nyt tälle aurinkovoimalan pitäjälle. Tällainen vastaava mekanismi voi muodostua myös vedyn tuotantoon, varmaan teollisessa mittakaavassa sitten siellä. Mutta tälle infrastruktuurille, joka olisi keskitysti rakennettu, niin voisi olla merkittäviä hyötyjä esimerkiksi toimitusvarmuuteen, jotka voisi vähentää tarvetta paikalliseen tai niin kuin käyttökohdekohtaiseen infrastruktuuriin.
Mitä laajempi sellaiset verkostosta tulisi, mitä enemmän sektoreita siinä olisi mukana, niin sitä isommat hyödyt tällaisessa merkityksessä. Ja olisi tietysti sitä enemmän mahdollisuuksia myös noihin markkinaehtoisiin palveluihin, kysyntäjoustoon, veden tuotannossa, veden kulutuksessa ja näin. Ja myös se verkko itsessään, jos olisi merkittävän pitkä, sanotaan vaikka satoja kilometrejä, niin veden siirtoverkko, niin voi toimia myös hyvin niin tällaisena kulutuksen ja tuotannon tasaajana, joka mahdollistaa pienemmälle, erityisesti pienemmälle kuluttajalle tuottajalle merkittävääkin niin kuin mahdollisuutta joustaa ja erityisesti sitten mahdollisuuden ostaa ja myydä palveluita, mitkä liittyy joustoon, niin siellä mahdollisella tulevalla markkinalla. Gasgrid liittyy tähän niin, että me tosiaan vision mukaisesti kehitetään proaktiivisesti meidän palveluita ja pyritään edistämään sitä, että uutta vetyteollisuutta ja muuta teollisuutta voisi syntyä Suomeen. Ja vetyteollisuus on niin kuin nousussa. Se on vain ajan kysymys ja paikan kysymys, että minne tämä teollisuus nousee. Ja olisi tosi hienoa saada se Suomeen. Suomeen on tulossa vetyteollisuutta, mutta enemmän on parempi tietysti tässä. Tuossa on muutama esimerkki listattu siitä, että miten Gasgrid tekee vetyasioissa. Näistä löytyy lisätietoa meidän nettisivuilta ajankohtaiset osiosta. Toiseksi aika helppo selailla ja löytää näistä lisätietoja. Siellä on myös taustamateriaalia, enemmän sit lukuja ja tarkempia ikään kuin taustoja niille, jotka sellaista tykkäisi lukea. Summa summarum, Gasgrid voi rakentaa ja operoida tällaisia vedyn siirtoputkia asiakkaiden markkinoiden tarpeeseen, ja tulevaisuudessa ne putket voidaan liittää laajempaan vedyn siirtoverkostoon. Jos teillä on suunnitteilla tai harkinnassa sellaisia hankkeita, missä vedyn tai metaanin siirtoverkko voisi olla osa, niin olkaa meihin yhteydessä. Me otetaan tietoturva ja luottamuksellisuus erittäin vakavasti. Ei tarvitse olla julkinen hanke, että siitä voi keskustella. Sen takia, että vetyinfrastruktuuri, maakaasuinfrastruktuuri kestää tosi kauan, tai no suhteellisen kauan, riippuu vähän mihin vertaan, mutta kestää kuitenkin rakentaa, saada aikaan, niin se ei voi olla sellainen jälkiajatus, että ai tässähän voisi olla putki, vaan täytyy, tai kannattaa tulla ajatelleeksi sitä asiaa sitten jo etupainotteisesti. Tämä hienoa on ollut, että moni yritys onkin ollut meihin yhteydessä ja kertoneet aika avoimesti haasteista, suunnitelmista näin, koska energiatulevaisuus luodaan yhdessä. No, hienoa olla sitten yhteistyössä sen kanssa. Kiitos Kristo. Sulla on huomattu tuolla keskustelussa on yksi kysymys tullut. Joo, mä näen tämän kysymyksen. Mikä etu on vetyinfralla nykyiseen kaasuinfraan verrattuna, jossa voidaan hyödyntää puhdasta synteettistä kaasua? Ja tämä on erittäin hyvä kysymys. Ja periaatteessa sen siirron kannalta, niin sehän olisi kaikkein siirtoa, saataisiin kaikkein nopeiten käyntiin, jos vaan siirrettäisiin synteettistä kaasua. Siinä tulee sellaisia tekijöitä, tulee mukaan. Et erityisesti nyt Suomessa meillä on tämä metaaniverkko vaan tässä Etelä-Suomessa ja suurin veden tuotantopotentiaali noin sähköjärjestelmän näkökulmasta ainakin, jos ajattelee verkkoinvestointeja, niin on sitten Pohjois-Suomessa. Ja sitten tämä metaaniksi, vedystä metaaniksi konvertointi, niin sekin vaatii, no ensinnäkin se vaatii sitä hiilidioksidia sit sieltä paikalta ja jonkin verran energiaa ja investointeja, että saadaan sinne siirtoputkeen. Mutta tiedän, että tällaista tehdään kyllä, että muutetaan vetyä metaaniksi eri kohteissa, eri paikoissa kuin Suomessa ja maailmalla. Et ei mitään periaatteellista ongelmaa ole siinä. Et se on ihan validi ja erityisesti tosi nopeasti käyttöön saatava ratkaisu, kun
verkko on olemassa. Toinen kysymys täällä on, oletteko katsoneet vetyputkiasiaa myös merituulivoimaloiden energian siirtoon? Ja sanoisin, että tämä on ehkä sellainen, että se olisi sen vedyn tuottaja, joka tekisi tällaisen selvityksen. Mä tiedän, että tästä on projekteja kehitteillä maailmalla, että mitä jos merituulipuisto sen sijaan, että se yhdistetään rantaan, niin sähkölinkillä ja sitten tuotetaan vetyä, niin mitä jos tuotaisi vety suoraan siellä paikalla ja saataisiin siirrettyä sitten rantaan. Tämä on ihan realistinen vaihtoehto, koska se vedyn siirto on aika tehokasta sitten, jos sitä on suuria määriä, niin tavallaan putkikokoa kohden, että yhdessä vetyputkessa voi mennä toista kymmentä keskijänniten johtoa tavallaan sähkönä mitattuna. Eli mä uskon, että toi on realistinen erityisesti suurille merituulipuistoille tulevaisuudessa. Mä voisin kysyä sulta siitä, että mikä tämä nykyinen maakaasuverkko, niin mikä sen rooli tulee olemaan jatkossa, kun nyt sä puhut enemmänkin tästä, niin kuin tästä uuden putken rakentamista, niin miten tämä olemassa oleva, mikä sen rooli tulee olemaan? Joo, maakaasu voi, se tietysti tuntuu, kun puhutaan kaikesta uudesta, niin tuntuu siltä, että eihän tällä vanhalla enää ole merkitystä, mutta viime vuonnahan maakaasun verkossa siirto oli 25 terawattituntia, eli puhutaan huomattavasta energiamäärästä. Ja sillä on paljon käyttäjiä myös, eli se infrastruktuuri sinänsä, mä en näe, että se käyttö voi vähentyä tässä pikkuhiljaa, mutta se tarve sille kapasiteetille, jo pelkästään varalla, mutta myös käytössä sellaisissa kohteissa, jotka ei ole vielä siirtynyt, ei pysty siirtyä tällaista, niin infrastruktuurin tarve on siellä edelleen. Tulevaisuudessa, jos jossain vaiheessa vuosikymmenten päästä huomataan, että ei ole enää siirtoverkolle tarvetta maakaasulle, eikä ole syntynyt, sanotaan just Karolina sanotaan, synteettisen metaanin, niin jos ei tällaista nousua tule, niin sittenhän sille verkolle voidaan keksiä toinen käyttötarkoitus, esimerkiksi vedyn siirto. No siitä mä kysynkin saman tien, että onko niin, että tämä nykyinen maakaasuputkisto, niin kelpaako se ihan sinällään vedyn siirtämiseen, vai onko siinä jotain niin kuin rajoja siitä, että, tai rajoituksia siitä niin kuin teknisesti tai jotain muulla mielessä? Ensimmäiset tekijät, mitkä tulee vastaan nyt niin kuin ihan lähitulevaisuudessa, jos haluaa, ja siitähän on puhuttu, että sekoitettaisiin vetyä sinne maakaasuun, niin asiakastarve on sitten sellainen, että me ollaan kuitenkin siirtoverkkoyhtiö, meidän täytyy siirtää kaikille tasapuolisesti kaasut. Me voidaan vain ilmoittaa asiakkaalle, että nyt teidän kaasusta on sitten 20% vetyä. Et jossain siinä, missä laitteet alkaa hikoilla, olisiko se sitten 5% jälkeen vai 10% jälkeen, tästä mä en ole tietoinen, että missä ne rajat menee, niin sitten täytyy jo asiakkaat huomioida vähintään. Mutta sitten jos ajattelisi, että koko verkolla ei olisi yhtään käyttäjiä, niin sitten me puhuttaisiin kompressoreiden uusimisesta ja ehkä kunnon tarkistamisesta. Ja voi olla, että muista töistä, mutta konvertointi ei sinänsä, tämä on mun ymmärrys, mä en ole tekninen asiantuntija. Mun ymmärrys on se, että se olisi niin kuin mahdollista, mutta meillä on käyttöä sille verkolle, joten se ei ole niin kuin realistinen mahdollisuus tällä hetkellä. Joo, kun siis mä olen jonkun verran kuullut just näitä juttuja, että maakaasuverkkoon pystyy sekoittamaan vetyä, mutta siis niin kuin sanoit, niin sehän liittyy tai muuttuu sitten sen putken sisältö, ja sitten tavallaan se käyttäminen on vähän hankalampaa, että tietyssä mielessä se on vähän niin kuin jonkunmoinen ankka. Se tieto, että sitä pystyttäisiin vähän käyttää vedyn. Mä en kuvaile sitä ankaksi. Mä uskon, että se on realistinen kehityssuunta, että voidaan tehdä tällaista sekoitusta. Se, että mihin prosenttiosuuteen, niin se on ehkä se kysymysmerkki. Ja sitten se, että mikä se taloudellinen puoli on sitten. Onko tämä käytännössä hyvä tapa siirtää vetyä energiaa, miten paljon?
No ilmeisesti tuo Bertin viesti on tuossa, että Gasgrid sanoi toisessa tilaisuudessa toistaiseksi 5% maksaa vuotossuhde. Uskon tämän luvun. Siitä on vähän selvitystä, että varmaan tämä 5% on varmaan sitten niin kuin sellainen, että et ei niin kuin tekninen maksimi välttämättä, vaan voi olla sit muita tekijöitä. Mutta tosiaan prosenttiosuudet varmasti saadaan tietää, jos joku tarvitsee niitä oikeita lukuja, niin meiltä muilta henkilöiltä. No sitten mä pääsin kysymään vielä, tai ketään muuta keksin kysymään, niin miten sä näet niin kuin tämän nesteytetyn kaasun merkityksen, koska nythän siis kaasuverkossahan siirretään niin kuin paineistettua kaasua, eikö niin? Kyllä. Niin, nythän se on jotenkin ajankohtaista se, että nyt niin kuin varaudutaan siihen, että saadaan niin kuin nesteytettyä kaasua tuohon verkkoon. Miten sä näet sen tavallaan niin kuin sen kaasun olomuodon, tai että tässä tapauksessa on niin kuin metaanin olomuodon merkitys? Joo, nämä on siis, tämä nesteytetty kaasu on jatkuvasti globaalisti kasvava markkina. Ja sehän on niin kuin Euroopan huoltovarmuudelle, energiaturvallisuudelle tietysti ollut tosi keskeistä, että sen rooli on kasvanut. Ja nyt selvitetään myös Suomeen ja Viroon tällaista yhteistä nesteytetty maakaasun terminaalia, jolla pystyttäisiin sitten entistä suuremmassa määrin tuomaan kaasua muista lähteistä kuin Venäjältä, jos tarvetta on tai sitten kuluttajien halua siihen. Et mä sanoisin, että se on siis kilpaileva kuljetusmuoto, ja myös Suomessa sellaisilla alueilla, missä ei ole tätä siirtoverkkoa, niin kyllä sitä nesteytettyä maakaasua eli LNGtä sit kuitenkin siirretään. Ei siinä ole sellaista periaatteellista asiaa. Tietysti se, että siellä vastaanottopäässä täytyy sitten olla varastointikapasiteetti sille yleensä nesteytetylle kaasulle. Sitä voi käyttää, koska se tuodaan sitten rekalla tai laivalla tai vastaavalla. Joo, kiitos. Sitten vielä yksi kysymys, kun muut ei sitä juuri kysyä, niin miten sä näet biokaasun roolin? Koska nythän on niin, että eihän tuohon kaasuverkkoonhan varmaan ei hirveän monessa paikassa syötetä nykyään biokaasua. Että sehän on enemmän sitten niinku paikallisia, niinku missä se tuotantopiste ja sitten tavallaan se jakelu tai käyttö on. Niin onko siinä sun mielestä niinku teidän näkökulmassa jotain muutosta tulossa siitä, että tuonne maakaasuverkkoon, nykyiseen putkistoon syötettäisiin enemmän biokaasua? Joo, se tästä mä en ole niin kuin tämän tekään enemmän niin kuin tavallaan oma ammattilaisen mielipide tästä asiasta. Se biokaasulle on paljon siis potentiaalia Suomessa lisää. Sitä varmaan olisi myös siirtoverkon alueella. Mutta niin kuin sanot, niin se on keskittynyt niihin pieniin kohteisiin, eli jakeluverkkoihin. Tässä on sellaisia käytännön tekijöitä kuin, että jos sä tuotat kaasua verkkoon, niin sitten se varmaan kannattaa saman tien myös käyttää verkossa. Ja sitten se ohjautuu aika paljon liikenteeseen, se biokaasu sen takia, että se tuotantokustannus on aika korkea ja on niin kuin vaikea saada sitä korvaamaan maakaasua sitten teollisissa kohteissa. Et ehkä senkin takia se kohdistuu muualle kuin siirtoverkkoon. Voidaan sitten jaella se tavallaan joko paikallisesti tai sitten siirtää optimaaliseen niin kuin liikennejakeluun. Se kaasu. Potentiaalia on ja on ja mahdollista, että sitä rupeaa enemmän tulee myös siirtoverkkoon. Näissä on kaksi kysymystä. Siinä on toinen, Kali kysyy tästä biokaasun rikastamismahdollisuudesta ja sitten Markku kysyy tästä kaasun siirtoverkon varastointikapasiteetista. Joo. Mä uskon, että kysyjä tietää yhtä paljon kuin minä tästä biokaasun rikastamismahdollisuudesta. Uskon, että tämä on realistinen tapa käyttää vetyä. Kaasusiirtoverkon varastointikapasiteetti, niin nykyisessä verkossa ei tarjota varsinaisesti tällaista niin kuin palvelua, että me varastoimme, mutta ehkä osviittaa antaa se, että meilläkin se tase
miksi se sanotaan taas se jakso niin kuin vuorokausi, että se ei ole niin väliä, että on se tunneittain tasapainossa kulutus ja tai tuonti ja otto vai sitten niin kuin 5 tunnin päästä. Ja vetyverkossa meillä on siitä muistaakseni Fingridin kanssa tehdyssä väliraportissa, mikä löytyy meidän nettisivuilta, niin oli siitä tietoa, mutta olisiko se sitä luokkaa, että puhutaan sadoista gigawattitunneista niin kuin tällaista 1000 kilometristä verkkoa, eli ei, niin kuin, ei sellainen mittava, mitä ehkä voisi odottaa, jos ajattelee, että tai riippuu vähän näkökulmasta, mitä tavallaan koko ajattelee. Kuitenkin erityisesti pienelle toimijalle verkossa niin puhutaan tosi merkittävästä ja pitkästä joustoajasta, mikä teknisesti jotain olisi mahdollinen. Mutta markkinamekanismit tosiaan ei ole vielä mitenkään selviä. Mutta parasta kapasiteetti ehdottomasti tuo joustavuutta siihen tuotantoon ja kulutukseen. Se on ihan varmaa. Se tekee sitä nytkin tässä maakaasuverkossa. Right, kiitoksia. Vieläkö löytyy kysymyksiä vai kiitämmekö Kristoa ja siirrymme seuraavaan esitykseen? Ilmeisesti ei. Jatko se vielä Kriston linjoille tämän viimeisen esityksen ajatuksen, että siellä voi kyllä esittää. Kiitoksia kaikille. Selvä. Kiitos Kristo. Ja seuraavana ja viimeisenä aiheena.